täällä sivurakennuksessa mulla on nyt näitä vanhoja ikkunoita, mistä mä aiotaan tehdä sitten kasvihuone. Näitä isompia mulla on 9 kappaletta ja sitten 12 on tämmösiä isoja, mutta kapeampia, tämän korkuisia. Sitten mulla on vähän pienempiä, on 6 ja sitten tällaisia neliskulmasia, niin mulla on 4 kappaletta. Ja niistä aiotaan sitten rakentaa se kasvihuone. Ja mä oon jo ostanut sinne, mun oli pakko, kun mä näin tän kirpputorilla tämmönen ruosteinen vanha pata. Mä ajattelin, että siitä voi tehdä jonkun kivan kukka-asetelman tai vaikka yrttiluukun tai jonkun. Mutta se oli niin kivan näköinen, niin mun oli pakko ostaa se. Ja sit mä ostin jo tällaisen isomman ruukun myös sinne. Mä haluan sinne tuoda just vähän tämmöstä rouheeta ja semmoista rustiikkista. Mä en halua sinne semmoista kiiltävää ja muovista, niin mä oon yrittänyt etsiä, että aina jos sattuu löytyy jotain, niin mä ostan jo valmiiksi varastoon. Mulla on jo vähän stressiä, että toivottavasti me saadaan tänä keväänä ajoissa tää kasvihuone valmiiksi, koska mä oon istuttanut sisälle jo paljon kaikkea. Kohta kun mä koulin ne isompaan ruukkuihin, niin sitten multa alkaa loppu pikkuhiljaa tilaa ja niiden pitäisi päästä sitten kasvihuoneeseen heti kun on yöpakkaset mennyt, niin pikkuhiljaa pääsee sinne ulkoilemaan, mutta tosiaan tämä on vielä kasa vanhoja ikkunoita. Pitää odottaa ensin, että toi meidän maa sulaa, koska se on vielä luminen, kun me tehdään tuo yhteen rinteeseen, niin siinä on vielä lunta ja sitten se on aika semmoista mutavellia alkuun, kun se kaikki vesi valuu sinne just sinne alas, niin pitää odottaa, että se kuivuu, niin sitten saadaan otettua semmoinen pieni kaivinkone, joka tekee sen pohjan tasaiseksi, koska se on rinnettä, niin se on sillä kaivinkoneella helppo saada sitten tasaiseksi. Nyt kun on näin ihana keväinen sää, niin mä ajattelin, että mä voisin hakea mun piirustuslehtiön ja vähän suunnitella, mitä yksityiskohtia sinne kasvihuoneen sisälle tulee. Meillä on jo piirustukset, miltä se tulisi näyttää niin kuin ulkoa päin noiden ikkunan mittojen mukaan. Mutta sitten mitä mä sinne sisälle haluan. Kun me ollaan uusio käyttämässä, meidän pihalla oli semmoinen punatiilinen alue, mikä oli routinut aika pahasti, niin me aiotaan käyttää ne ja tehdä semmoinen punatiilisokkeli siihen kasvihuoneen alas. Ja jos niitä riittäisi tai jäisi yli, niin mä voisin tehdä sinne kasvihuoneen sisälle niistä tiilistä semmoset istutusaltaat mahdollisesti. Jos ei, niin varmaan teen ihan lavakauluksista. Mutta sitten mä haluaisin sinne jotain hyllyjä, että mä saisin just vaikka kun laittaa yrttejä ja persiljaa ja semmosia, niin saisin semmosiin pieniin ruukkuihin. Niin jotain hyllyjä, mitkä olisi sitten niille ruukuille. Ja sitten olisi kiva, että siellä olisi joku sellainen työskentelytaso. Mä en tiedä, tarvisiko se olla kiinteä vai ostaisiko jonkun istutuspöydän sinne. Toisaalta siirrettävä voisi olla ihan hyvä, koska voi aina sitten muuttua mielipide. Sitten kun se kasvihuone on, että mitä tarvitsee ja haluaa sinne. Mutta mä voisin vähän suunnitella ja katsoa Pinterestistä inspiraatiokuvia. Dennis aina nauraa mulle, että mä autan kevättä, kun mä aina otan lapiolla kaikkia jääkokkareita, hakkaan ne palasiksi ja levittelen lunta ympäriinsä, että se sulaisi nopeammin, ettei olisi semmosia isoja kasoja. Mut mä en malta odottaa, että kaikki lumet on sulanut, niin mä vähän autan kevättä. Meillä on noussut jo ensimmäiset krookukset ja täältä tulee lisää. Siellä tulikin niin kylmä, että mä ajattelin, että mä tuun mieluummin sitten sisälle tekemään. Mulla tuli vähän nälkä, niin mä ajattelin, että mä teen voi leipiä ja kahvia. Ja sit mulla on tämmönen kasvihuonekirja, mihin mä oon merkkaan niin kuin istutusajat, milloin mä oon laittanut siemenet itään ja semmoset. Niin tänne mä voisin tehdä vähän suunnitelmia. Nyt mä teen tähän alkuun tämmöstä sivua, että mitä kaikkea mun pitää hankkia tai mitä mä tarvitsen siihen kasvihuoneeseen. Ja kottikärryt meillä on entuudestaan, mutta ne on tosi leveät, niin mä haluaisin semmoset kapeammat kottikärryt, millä olisi mahdollista päästä myös sinne kasvihuoneen sisälle. Niin mä tarvisin sellaiset.
tätä kasaa. Hienosti tuota. Kiitos.